Moikka! Tässä videossa me maistellaan Hugon, eli mun pikkuveljen kanssa, Thaimaan herkkuja. Ja tää video on kuvattu tosiaan vuosi sitten. Eli me näytetään ihan erilaisilta. Tai no, mä en nyt niin paljon, mutta Hugo ainakin on muuttunut ihan sikana. Joten älkää järkyttykö, kun mennään katsomaan tätä videoa, ja meidän läpät on myös sen tasoisia. Ja tää video tulee näin vuoden myöhässä, koska mä editoin tän videon iMovieilla. Silloin kun mä vielä käyttänyt Final Cut Prota, ja mun iMovie lakkas yhtäkkiä toimimasta, ja kaikki nämä videot hävis. Sitten mä luulin, että oli menetetty. Nyt tänään mä avasin vuoden jälkeen mun iMovieen, ja tää oli päivittänyt tän koko sovelluksen, tää editointiohjelman SimSalabim, se oli täällä. Ja mä haluun niin jakaa tän teille, joten let's mennä kattoo! Oi sydämeni, jäänyt kertomaan. En mä tiedä, menikö tolle. Mä oon syönyt villaa. Tällä videolla me maistellaan kaikkia karkkeja, snackseja, mitä ollaan nostettu täältä Thaimaasta. Mutta täällä on pari juttua, esim. Jossain lukee, että ne on japanilaisia, joten kaikki eivät ole niinku thaimalaisia. Musta tuntuu, että nämä kaikki, niinku, mikään näistä ei ole silleen oikeasti niinku thaimalaista, vaan se on tuotu jostain tai jotain muuta. Eiköhän aleta nyt maistelemaan noita, paitsi että se olisi aika turhaa ja tylsää, että mä maistelisin näitä yksin, joten... Eli täällä on pikkuveljeni nimeltä Hugo ja... Me aletaan maistelemaan näitä kaikkia. Ensimmäisenä maistetaan tämmöistä. Ihan sipsit. Tai koiranruoka. No, hyviä! Eka puras oli hyvä, mutta... Jälkimaku vähän. Tää jälkimaku ei oo mitenkään hirveän hyvä. 2 tähteä 5 tähdestä, koska... Joo. Tää on aika ällättävä, mikä jää suuhun tää maku. No, on ehkä... 2,5. Eli 2,5 tähteä/5. Mustikka. Maistuu ihan samalta. Niin. Vähän parempi mun mielestä. 2,5/5. Kyllä tykkäsin tosta. Se ei maistu yhtään mustikalta. Sama. Ihan sama. Eli 2,5/5 molemmilta. Outoa. Ihan saman makuinen kuin edellinen. Tästäkin 2,5/5, koska... Tämä maisti kaikki ihan samalta. Ihan sama sullakin. Eli 2,5/5. Pahin oli se ensimmäinen. Tää oli ehkä parhain, koska tää ei näyttänyt niin hassulta. Mä en niinku tiedä mitä nää on. Mitä? Siis nää on se puolet niinku varmaan semmosia, että mä en niinku tiedä mitä nää on. Mutta joku tämmönen... Täällä takana luki jotain. Tää on, niinku, tää on japanilainen. En mä tajua mitä tää on. No niin, NY tehnyt. Tää on kovaa! Ihan kuin joku, teettekö te, kun ostat jonkun Amerikan dipin, niin tää maistuu vähän siltä niinku se jauho vaan. No olisiko hyvää? Mä annan 4/5 tähteä. Oli... Eli sama arvosana. Joo. Jotain tämmösiä karkkeja. Minkä mä oli? On tämmösiä pieniä paperi. Onkohan tää purkkaa? Ei oo. Sitä onkin silleen. No syö nyt se vaikka siinä vähän paperia. Mä annan 4,5. Aika hyvä arvosana. Okei. Mä tykkään näistä. No syödään nää sitten tän videon jälkeen. Mä annan 40, koska... 40... 4, koska tää on vähän makeeta. Semmoinen... Tai siis liian... Vähän liian. Vähän liian. Kun mä annan toisen? Mä annan näille 3/5, koska niinku yksi on hyvä, mut sit niinku ei jaksa syödä näitä silleen. Ne ollaan aika huonoja arvioimaan näitä. Mä en tiedä itsekään, nää on jotain keksejä. Suomennettui mulle. Joo. Mut ainakin tässä on ananasta. Ooo, kato! No on se ihan juustokakulta. Etkö tykkää? Ihan juustokakku. Tää jälkimaku taas maistuu tältä pahvilta. Mä en edes maistu. Jos sä oot maistanut ehtoollisleipää, niin se maistuu pahvilta. Mä annan tälle 2/5. Koska ei oo. Sama kuin mulla. Tämmönen joku vanilja. Mua ällöttää kyllä vähän nyt, koska mä niinku tiedä... Mitä? Mikä tämä on? Älä vielä sano mitään.
leiju. Puol tähteä kautta 5. Se maistui semmoinen, se oli niinku leivos, joka oli mennyt pilalle. Ei niinku, ei ollut mun makuun tää. Mutta joku niinku kala snacks. Oikeesti, täällä kalat, täällä ei saa heittää vessapönttön paperia. Miten sä liitti tähän? Tämä maistuu oikeesti kalalle. Hei, mä en tykkää. Laita se tonne, kun heitä nää pois. Mutta tämä maistuu kalalle, kala on hyvää, joten mä annan 1/5. Miks sä varastat mun sanat? Mä en tiedä, miten mä pystyn olla täällä, kun nää on täällä. Mun täytyy noin haisee, ettei ihan sairaan pahaa. Niin, ne pitää varmaan heittää parvekkeelta. No niin, avaa se nyt, kun tässä läkkää. Mulla tuli yökkä. Ei se heisu pahalla. Ei mitään. Oh my god, mä en pysty haistella jossa. Mulla tuli oikeesti yökkäys. Maista sitä. Oh my god, siellä sisällä on jotain. Kato. Siis toi oli niin pahaa. Siis mulla tuli yökkö varmaan 4 kertaa. No, näitä. Mikä toi on? Mä muistin sitä suomalaista sanaa. Mikä? Mikä toi? Toi. Maissi! Mamma, on toinen. Okei, okay. Nää on muuten tulista. Mä en tykkää ollenkaan. Jää vaan tuliset perät. Green tea. Kitkatteja. Nää ei oo kyllä tän maan, mutta ne on vihreät. Kuuliks sä? Hei. No mä purasen. Hei! Miksi me ollaan valittu näin huonoja? Kaikki saa nyt huonon kuvan Thaimaan ruuista. Niin jos ton kitkatteja oikeesti. Me ollaan valittu kaikista huonoimmat asiat täältä niinku. No, tämmösiä on. Nämä on kaikki. Voidaanko me arpoottaa teille jollekin? Tää on hienon näköinen kyllä. Joo, arvotaa. Hei, maistetaan vähän sen. Sä oot avata, sä pyrit kaukana sen kanssa musta. Jos täällä on jotain paloja, me heitetään tää pois. Mä heitän parvekkeelta. Tää voi olla kaljaa. Oikeesti mä en halua, Hugo. Etkä aiks maistaa sitä? Me ollaan nössöjä. Niin nössöjä. Haju ällöttää enemmän kuin maku. Eiku maku ällöttää enemmän kuin haku. Haku. Hyvin sä haiset. Haista paitaa. Katkaa aikaa täällä. No niin, mene pois. Kiva, kun katsotte tämän videon ja me nähdään ensi videossa, joka tulee toivottavasti pian, ja se tulee oikeasti pian. Se olisi nyt. Hey, hey, what you know? Who's the frog in the well? Got nowhere to go, stuck inside his prison cell. Bye-bye, now you're gone. Look, the cat is in the cradle.